Risto räppääjä. Mitä tapahtuu, kun Risto saa kuulla perivänsä valtavan summan rahaa ja linnan Espanjassa? Muuttaako Risto linnaan? En minä halua rahaa. Kaikki haluavat rahaa. Mitä tämä tarkoittaa? Elvillä ja Rauhatärillä on yksi päivä aikaa kouluttaa rasavillistä Ristosta hienokäytöksinen nuori herra. Ristosta tulee... Mikä? Riston täytyy oppia ratsastamaan! Ja kello 5 tee! Ei! Toivottavasti poika munaa itsensä. Risto ja Nelli joutuvat jännittävän seikkailun pyörteisiin. Mitä arvoituksia tuo salaperäinen talo pitääkään sisällään? Teille ilmoitetaan sitten, kun poika vahvis. Minkä epelin sinä tänne toit? Perijän, kuten pyysitte. Wow. Mä kotta periä oon, tuota pika ei päässänikään oo. Suurta vikaa pian hyppy sisään on testamentti ja raaton mun joka setti. Pian alkaakin tapahtua kummia. Tää on vähän outo talo. Joku täällä mättää. Tää on vähän outo talo. Joku täällä mättää. Onko täällä kummituksia? Kummitteleeko täällä? Tulkaa esiin, missä ootte, tulkaa näkyviin. Jos te ootte olemas, me kyllä saadaan teidät kiinni. Niinhän sinä luulet, Risto räppääjä. Kaikki ei taidakaan olla ihan sitä, miltä näyttää. En minä tuollaiseksi halua tulla. What? Miks et? What? Sen kelmin ja kelmin, sen ryökäleen, mä vielä saan kyllä satimeen. Mun täytyy löytää se kavala konna ja sen mä kyllä teen. Risto räppääjä ja Sevillan saituri, olkaa hyvä. Elokuvateattereissa 13. helmikuuta.